Nyt haluan tehdä videon joogasta. Miten jooga on tullut tieksi Jeesuksen sijaan meille suomalaisillekin ja eurooppalaisille. 50-luvulla Yogananda, intialainen joogi, yhdisti idän ja lännen jooga, filosofia ja Raamatun opetukset sulautuivat yhteen ja se on erittäin uskottavaa ja erittäin uskottavaa. Ja mutta sitten kun lähdetään tarkemmin tutkimaan joogaa, mikä sen päämäärä on? Sen päämäärä on hyväksyä maailma, hyväksyä tämä hetki sellaisena kuin se on. Hyväksyä se, mikä on täydellisesti. Ja silloin alkaa mielen harhat häiventyä ja hälventyä ja kirkkaus paistaa. Vaikka minulla ei ole ollut näkö- tai kuuloharhoja, niin ymmärrän niitä hyvin, koska olen ehkä kuitenkin ollut semmoisessa tietoisuuden, tai olen ollut semmoisessa tietoisuuden tilassa, mikä ei ole tästä maailmasta. Mikä on kuin jostain helvetin painajaisesta. Ja, mutta se on ollut ihan totta. Eikä siitä ole päässyt sitten mitenkään muuten pois kuin menemällä nukkumaan. Sitä on vain toivonut sitten, että huomenna on parempi päivä. Mutta kuitenkin, kun tässä joogassa tavoite on hyväksyä todellisuus sellaisena kuin se on. Niin idea, miksi näin voidaan tehdä, vaikka joku olevainen näyttäisi olevan itse saatana. Niin idea, miksi tämä kaikki voidaan hyväksyä, on se, että joogan mukaan täällä on ainoastaan Jumala, ei erillisiä ihmisiä, vaan ainoastaan yksi elämä, joka elää ja liikuttaa kaikkea. Ja tällaiseen ajatukseen on helppo sitten flipata, kun tarina alkaa olla liian epäuskottava. Esimerkiksi jollakin psykoosi potilaalla. Mutta kuitenkin, ja tämä on myyvä tarina, tällainen. Se on helposti omaksuttavissa, koska on niin paljon stressiä ja elämä on vaikeaa.
niin heittää sen kokonaan sitten menemään itsensä. Ja Jeesuskin sanoo Raamatussa, että anna elämäsi minulle kokonaan. Se, joka uhraa elämänsä, saa elämän. Ja se, joka varjelee elämänsä, menettää sen. Mutta sitten olin oikeastaan aika pitkällä tässä hyväksymisessä ja oikeastaan hyväksyin oikein. Ja saatoin tehdä ihan mitä vain, koska kaikki on Jumalasta. Ja oikeastaan se oli minun taidetyylisuuntaukseni, että teet vain jotain helvetin tyhmää, outoa, mitä epämääräisempää, sitä paremmin onnistuu sitten, koska kaikki on Herrasta, kaikki on hänen luomaa. Ja sitten kun miettii vaikka Jeesusta, hänelle oli annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä, ja sitten hän sanoi vielä niille, ketkä hänet ristiinnaulitsee, että teille ei ole annettu mitään valta ylitse hänen. Että hänen isänsä, joka on hänen kanssa yksi, on antanut teille tämän tehtävän niin sanotusti. Ja niin hän ikään kuin valaisee meitä tässä. Samalla tavalla voimme asettua siihen ristille ja huomata, että kaikki on meidän omaa syytä. Ja sitten tulee nämä entiset elämät myös siitä, että olemme tehneet jotain, kun emme ymmärrä, miksi saamme tällaista, niin jossain entisessä elämässä olemme sitten tehneet. Ja tässä nytten on sen palautuksen aika. No, uskoin tähän ja tämä on uskottava ja sinäkin uskot todennäköisesti aika lailla. Ja sitten Facebook-fiidissä tulee semmoinen video tarinoita kuin sellainen, että siinä raiskataan pikkuvauvaa hengiltä. Pikkuvauva rääkyy ja häntä raiskataan. Ja jotkut varmasti sanoo, että se on ollut unta, että sinä olet nähnyt. Kyllä. Toivottavasti. Että voi jatkaa tätä hyväksymistä. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että täällä on myös ihan rakenteessa todellinen elämä. Ja tämä ei ole kaikki unta. Ja pahuus voi tulla ja se ei odota ehkä edes itse sinulta hyväksyntää, vaan sä haluaa näyttää, etkö sinä saatanan idiootti tajua, että minussa ei ole mitään yhteyttä Jumalaan. Eikä sinun kanssa. Minä haluan tappaa sinut. Minä haluan, että sinä tulet tänne ja kuolet. Ja silloin joku sanoo, Aaron Abke esimerkiksi, ex-pappi nykyinen Jooga, sanoo, että ei hän usko sellaiseen Jumalaan, joka haluaisi lapsen joutuvan helvettiin, joka laittaisi lapsen helvettiin missään tapauksessa. Niin kuin voi ajatella, että kuka isä haluaisi, että lapsensa joutuu helvettiin missään tapauksessa.
Mutta tämän takia tämä lapsen isä kuoli, että tämä helvetin poika tajuaisi, että hän ei halua, että sinä tänne joudut. Tai sinne joudut. Hän joutui kuolemaan sen takia, koska sinä et uskonut tähän helvettiin. Ja sitten, mitä edelleen, kyllä, kuka isä haluaisi? Kuka isä laittaa lapsen missään tapauksessa? No, sitten hän menee sinne. Koska sinä et usko, että mistään hinnasta tai missään, tai olisi semmoista mahdollisuutta, että isä laittaisi lapsen helvettiin. Ja sitten sinä, isä, ei voi tuhota koko maailmaa. Hän haluaa, että saatanaa ei tunnusteta jumalaksi. Saatanaa eikä pahaa sanota hyväksi. Koska se ei ole sinun mielen harhaa, että sinä raiskaat omaa lastasi. Vaikka luulisit olevasi itse Jumala ja tekeväsi hyvää. Mutta ei tämän vertaa järkeä tässä maassa. Ei ole tämän vertaa järkeä tässä Euroopassa. Ei ole tämän vertaa ihmisyyttä jäljellä. Suomalaisilla, amerikkalaisilla, eurooppalaisilla, joogeilla. Ei ole ihmisyyttä enää jäljellä. Kaikki on viety. Kaikki on hyväksytty. Saatanasta on tehty nyt Jumala. Pahasta on tehty hyvä. Kirkko menee siunaamaan, että tällaista olekaan. Jeesus antaa anteeksi kaiken. Ja tämän takia, koska se on niin uskottavaa, että oma isä ei laittaisi poikaansa koskaan helvettiin. No, isä kuolee. Poika on edelleen sitä mieltä, että ei hän minua helvettiin jättäisi. Ja tätä on usko. Ei hän sinua helvettiin laittaisi. Mutta mitä sitten, kun se kuolema tulee siihen? Itse saatana tulee siihen ja sanoo, että jos sinä tahdot itse erota kokonaan sinun isästäsi, sinä tahdot unohtaa hänet. Hänet, joka kuoli, että et joutuisi helvettiin. Sinä sanot, että sinä otat askeleen, pienen, vaikka pienenkin askeleen lähemmäs. Sanot, että ei hän minua helvettiin laittaisi. Minun isäni. Koskaan. Mutta toisen askeleen ajattelin, että ei hän minua helvettiin laittaisi. Saatanaan siellä sanoo kuolemaan. Unohda isäsi ja ota se askel. Ja sitten se kuolema alkaa tulla sieltä. Taika, sitten alkaa ajallasku. Sitten alkaa helvetti. Ja sinne tahdot väkisinkin mennä.
sinä tahdot tunnustaa saatanan jumalaksi. Sinä tahdot sanoa, että pahaa ei ole. Me elämme taivaassa. Sinä tahdot sanoa, että kuolemaa ei ole. Ei mitään inhimillisyyttä. Toivottavasti jollain on. Minulla ei ole paljon.